tultiin pojan kanssa tänne pikkarahlaa heittämään. Se oli pojan toive. No, sillä jäi viimeksi parannettavaa. Mä oon tänä tekkiradalla, eli tässä on tämmönen vähän lyhkäisempiä nämä väylät. Mutta vaatii semmoisia teknisiä heittoja. Oikeakään heittäjälle aika paljon foreja tai sitten päkkäriä antsaa. Ja täältä oli tarkoitus kuvata sitten muutamia videoita. Olipa pitkä heitto. Dessulla lähtee. Mä vois heittää päkkäri ansanakin, mutta olen kahdella tuota kämmentä, niin sitten heitän kämmen. Nää on se suki puuhun. Tärkeintä osua siihen väylään. Heitähän tähän tämä enemmän, kun tämä on nyt testissä ollut. Ei ollut hyvä. Heitähän tähän tämmönen sotakirves. Tosi alivakka. Se on vaikea väylä. Tai mitä? Nää on ihan pikku sitten. Lopputulos oli siihen nähden hyvä, että lähti ihan liikaa korjaa kohti. Aika hyvä. Tämä on tämmönen perus hyssäväylä. MD5:llä kun heittää, niin kovin kaukana korista ei voi olla. Metriä korista. Hyvä paari. Ja täältä hyvä birdi. Kyllä se oli tosi hyvä. Taas laitan kämmentä ja dessua. Tässä on vähän niinku tuommoinen piikkihyssen tapaista heittoa tarvitsisi heittää. Itse ei pysty ihan piikkinä heittämään, mutta heitetään sillä lailla niin pitkälle kuin päästä. Toivottavasti se on kori. Vähän liikaa tuon tilan kautta, tai pitkä putki. Oli hyvä lopputulos. Thunderbird. Thunderia tähän. Tämä vaikka olisi ihan tessuväylä teille, mutta tehdään varmaan vähän väydistäkin, ettei aina distanssi väylä. Aika kova hysse. Et mä vielä se dessu. Ihan reenin vuoksi. Oliko liian kova hyssä? Joo. Kyllä se ainakin parempi. Oli se vähän parempi, ettei sekään niin hyvä. Varmaan late heitti ylärautaan. Sillä on tosi hyvä fore. Saat sitten kun hän valmis, niin
Onneksi sä tuohon väylään, vaikka lähti noin korkeen. Nyt on tommonen lyhkänen par nelonen, niin tästähän tuota envyä tähän. Pitäis riittää putteri tuonne sviittoon. Pääsee ikkeläkin vähän kokkeen. Tähän ei ole nyt oikein mukana semmoista kiekkoa, mitä niin haluaisin heittää, niin heitetään tämmönen suora seintti, koldi seintti. Tuo on aika korkeana, tuhkot suorina, niin se kerkeää vähän peilata, mutta ei ehkä lennä tarpeeksi pitkälle, mutta ei lennä ihan sinne sweet spottiin, mutta kunhan jäisi tuohon väylälle, eikä liikaa painoisi tuonne vasemmalle. Oho. Muka aika hyvä. Aika hyvä, vähän lyhkänen, mutta tuolla keikolla nyt ei voi tuon pitemmälle heittää. Hyvä. Tähän minä en ole koskaan heittänyt forea. Minulla on kuitenkin forea väylä, niin heitetään nyt se dessu tähän. Katsotaan mihin se päätyy. Oi. Ei tuo päkkäri vielä. Tuo oli niin karmea, että treenipäkkäri tähän vielä. Se lähtee midariksi. Butch SS. Päkkärillä tuolla on paljon helpompi, kun on tottunut heittää se. Tässä tuommoinen korkea fore. Hä? Korkea fore. Niin, tämmöinen. Niin, just korkea fore, eli kämmen heitto. Firebird. Täysillä vain tuonne hyssenä. Tai korkeana. Mä oon lyhkänen väylä, mutta haastavaa. Varsinkin kun ei jossain kämmentä niin hyvin heittää. No joo, tämä ehkä jäi putkia. Tavallaan milli. Niin katsotaanpa butsi tähän, tämä on 68 metriä. Tässä ei oikein sellaista forea voi tällä väylällä reenata. Niin. Ei. Heidethän se tuttu turvallinen pää. Tuosta pikku hyssy, niin se tippaa suoraksi. Ihan liikaa tuonne oikeaan. Valitettavasti. Kun nykää se sinne tuli. No niin, onhan tässä pikkaradan 13 väylällä ja päästettiin tuolta pari pelaajaa ohi, niin tässä hetki aikaa kuvata videota. Ja tänhän tosiaan on täällä tekkiradalla ja tarkoituksella olen ottanut vähän kiekkoja matkaan. Tulisi heiteltyä niitä tiettyjä, harjoiteltua tiettyjä heittoja. Kämmenheittoa täällä saa heittää paljon ja sitä tulee harjoiteltua. Lisäksi Mattis täällä tämmönen itselle uudempi putteriko Envy. Tämä on kaikille tuttu. Konradi heitti tällaisen kuuluisan maailmanmestaruusheiton. Ja tämä on sitä firm plastikkia. Tätä on tullut testattua. Tämä on kyllä tosi hyvä. Tämä on aika paljon samanlainen kuin tuo Pure OptoX Kristin Tattari Pure. Tämä on ehkä vielä naksun vakkaampi siitä. Mutta tätä pystyy hyvin heittämään. Se pitää hyvin kulmat sekä antsan että hyssejä, jos heittää flättinä, mutta kuitenkin aina semmoinen pieni loppufeiri tulee siihen. Ja onkohan mulla täällä mitään muuta uutta? Joo, puttereinahan mulla on täällä sitten, mä oon testannut tuota Envyä kanssa, tämmöstä softia sitten, joka on pehmeämpi. Ja lisäksi P2. Ja vähän kattonut, että olisiko noista ensi kesän puttereiksi sitten. Mulla on jonkun verran noita kumpaakin muutamalla kierroksella jo käyttänyt. Tältä päkistä löytyy aika vakiokalustoa muuten. Semmoisia kiekkoja, että mikä pakottaa heittää kämmentä, etten ota niitä helpompia päkkäriheittokiekkoja tänne mattoa edes.
Se meni kato lähelle sitä tietä. Kannattaisi heittää toinen nyt vielä. Nyt kun heität alaspäin, niin, tai alaspäin tämä tii, niin heitätkin vähän tuonne, niin tähtäät vähän enemmän alaspäin. Koska yleensä koulussakin heittää, kun aina tasaa maata, niin sitä aina heittääkin vähän ylöspäin. Niin nyt yrität tähätäkin vähän tuonne alaspäin, niin silloin se kiekkokin lähtee helpommin kääntämään vähän antsaksi. Oli alaspäin. Niin tähtäät sinne niin käydä, että saatat sen sinne alaspäin. Oli. Tässä on hyvä väylä reenata hupsia. Tässä ei hupsilla niinku voita sinänsä mitään, mutta tässä ei ole mitään tuolla esteitäkään, niin se on hyvä väylä reenata. Silloin tietenkin heitetään Frostline Moonshine Spark, joka on maailman paras hupsikiekko. Tällä saattaa saada nimittäin holaari. Jos hyvin saa. Heitin liikaa alaspäin. Olis saanut upsia heittää ylöspäin. Mulla on aina upsissa vähän, että en tiedä miksi mies päästä niin myöhään sitä liikkeelle irti, että lähti alaspäin. Tehdään tämä envy sitten, joka on se oikea heitto tälle väylälle aina. Niin. Tää on vähän alaspäin tuo heitto. Veto lähtee ylhäältä ja lähtee alaspäin. Millimankeli. Millimankeli, niinkö? Mm. Ihan hyvä oli. Hyvä, hieno paari. Iskällä jäi nostopöydi sinne sitten. Se oli hyvä. Kyllä. Tässä tarvitsisi olla vähän skippiä, niin vaihan tämä MD-vitosen ja heitäkin paajapöydä. Matala ja haethan skipillä sinne kolaari. Heitetään semmonen nohkohta sinä. Ei ollut kyllä matalaa nähnytkään, mutta ei ollut ihan holaari, mutta lähellä. Mitä ihmettä? Korin takkaan pomppasi just sen korin korkeudelta. Monesti se on lähellä, mutta harvoin se osuu. Teurasteella osuu vaan niin harvoin sillä, että jääpi sinne korin. Että ainoastaan yksi heitto on mennyt niin avauksesta korhin sillä ihan täysin rehellisesti. Se lähti hyssässä. No joo, senkin olisi kiertänyt, olisi tullut aika hyvä. Ennen vielä taas vähän reenattua. Pitää heittää vähän alas. No, se pöytää. 2 metriä. Ala. Se oli hieno. Todella hieno. Leopardi onkin tosi alivakaa. Leopardi on varsinkin tuolla muovilla, mikä sulla on. Ja vähän kevyempi. Pitäisikö heittää tämä 3-rivisen Adidasun tähän kämmen heitto. Heitty 3 metriä alamäki ja kämmenen muoto, kämmenen muotoinen väylä selkeästi. Pakottaa reenaamaan kämmen. Mulla meni just tonne samaa paikkaa. Kyllä. Viimeksi. Näköihän pitää tätä kämmentä aika paljon tässä talvella reenata, että sais sen mintti. On ainakin pari paikoin. Viimeinen väylä, 105 metriä. Par kolmonen selkää tämmönen hysseväylä. Pitäis heittää jopa tuolta vähän aika ylhäältä. Mutta itellä tietenkin lapanen siihen riitä, niin lähdetään pelaamaan väylää pitkin ja dessulla. Tämä on riittävän ylivakkaa siihen ja täysillä vain tuonne
väylää pitkin ja riittävän korkea, niin se kerkeää vähän peidätä. Se ottaa sen helpompaa aarin sen. No niin, näin saatiin pelattua Pikkaraan tekkirataa ja Perfect sanoo poika. Ja tuloksia oli sillä lailla, että heurastaja taisi heittää viisalle ja pojalla oli vähän plussaa siinä. Ja tämähän on semmonen rata, että tässä harjoitellaan niitä avauksia ja oikeastaan lähäreitä. Jos avaus on hyvä, niin saat birdin. Jos avaus ei onnistu, niin sitten pitää tyytyä paariin. On täällä mahdollisuus saada isompaakin lukua. Mutta itellä nyt oli sitä paaria tänään enimmäkseen kortissa. Että ei ollut ihan no fore-avaukset sweetissä niin sanotusti tai mintissä. Mutta sitten taas nuo päkkäriavaukset sujuu kohtuudella. Varsinkin Einbyllä.